Hyvää huomenta kuulijat siellä langan päässä. Tervetuloa kuuntelemaan meidän webinaarisarjan jatkoa. Eli tällä kertaa käsittelemme sitä, millä tavalla koronaepidemia on vaikuttanut työoloihin ja työturvallisuuteen. Jossain se seuraavan dian niin hieman johdatteluna tähän aiheeseen, niin poimin muutamia tiettyjä otsikoita, jotka jätän ne nyt tähän hetkeksi aikaa ja tässä välissä esittelen itseni. Eli minun nimeni on Anna Pärnen ja toimin kehittämispäällikkönä Tilastokeskuksessa siellä yhteiskuntatilastot-osastolla. Ja olen ollut mukana järjestämässä näitä webinaareja ja suunnittelemassa sisältöjä ja olen oikein iloinen, miten mielenkiintoisen sisällön olemme teille saaneet tänään koottua. Mutta jos palataan näihin otsikoihin, niin kuin kaikki tiedätte, niin koronapandemia on vaikuttanut hyvin paljon työelämään ja työoloihin. Jos nyt ensimmäisenä nostaa esille vaikka tämän yhden otsikon, jossa sanotaan, että korona siivitti työelämän valtavaan digiloikkaan ja kaikki nämä etätyöhön liittyvät otsikot, niin kaikki me olemme mediasta seuranneet, mitenkä etätyö on lisääntynyt ja parhaimmillaan tai yhdessä vaiheessa niin lähes 1 miljoona suomalaista teki töitä etänä kotoa käsin ja etätyöstä tuli ikään kuin uusi normaali. Ja etätyöhön liittyen meillä on tänäänkin hyvin paljon asiaa, mutta kaikkeen muuhunkin liittyen, eli millä tavalla tämä murros on vaikuttanut työoloihin myös muulla tavoin. Ja silloin kun puhutaan, useinhan puhutaan tästä etätyöstä, mutta myös lähityöhän on totta kai tärkeää ottaa huomioon. Tuolta Kalvolta löytyy esimerkiksi yksi otsikko liittyen tähän sairaanhoitajiin. Ja sote-sektorihan on ollut tässä eturintamassa, kun koronaviruspandemiaa on ihan uudella tavalla niin lisännyt kuormitusta tuolla sektorilla. Ja on hirveän tärkeää ottaa huomioon myös tämä terveydenhuollon henkilökunnan tilanne. Ja siitäkin kuulemme tänään. Mutta vielä nostan esille tämän palvelualan työntekijöihin liittyvän otsikon. Eli kyllähän koronaviruspandemia on myös aiheuttanut pelkoja siellä työpaikoilla. Erityisesti niistä, jotka tekevät lähityötä ja tämmöistä asiakaspalvelutyötä. Ja tällöin kun ruvetaan miettimään sitten, millä tavoin koronapandemia on vaikuttanut ihmisten työturvallisuuteen, niin mennään sinne lääketieteen puolelle. Ja siitäkin kuulemme tänään, eli millä tavalla on voitu tutkia sitä koronaviruksen leviämistä sisätiloissa ja sen vaikutusta sitten työturvallisuuteen. Koska on tärkeää tietysti, että kun siellä työssä ollaan, niin pystytään tekemään sitä turvallisin mielin. Mutta hyvin monin tavoin koronapandemia on siis vaikuttanut sekä työoloihin että työturvallisuuteen ja kaikesta tästä puhumme sitten tänään. Sitten jos saan sen seuraavan dian, niin mielelläni esittelen nytten meidän tulevat puhujat. Ja aloitetaan sieltä Hanna Sutelasta. Hanna Sutela toimii erikoistutkijana Tilastokeskuksessa. Hän on tutkinut pitkään työoloja ja työmarkkinoita ja on Tilastokeskuksen työolotutkimuksen vastuuhenkilö. Hanna on toiminut monissa kansainvälisissä tilastoalan asiantuntijatehtävissä ja väitöskirjansa hän teki määräaikaisten työsuhteiden yhteydestä syntyvyyteen. Mutta Hanna kertoo tänään meillä, nimenomaan keskittyy tänään myös työoloihin ja miten koronapandemia on siellä vaikuttanut. Sitten meidän esittäjänä seuraavana on Anu Puusa, joka toimii Itä-Suomen yliopistossa aineettoman pääoman johtamisen professorina, eli tämmöisessä UEF, eli Itä-Suomen yliopiston business schoolissa. Hän toimii myös laitoksen varajohtajana. Ja pitää mainita, että hän on saanut tunnustuksen kansallisena vuoden opettajapalkinnon. Hänellä on myös useita luottamustehtäviä. Hänen tutkimusteemansa kytkeytyvät aineettoman pääoman teemoihin, kuten esimerkiksi organisaatioidentiteettiin ja kulttuuriin, alais- ja työyhteisötaitoihin sekä organisaatiomuutoksiin. Ja vielä sitten lisäksi hän on kiinnostunut osuustoiminnan tutkimisesta. Sitten meidän puhujista seuraavana tulee Ville Vuorinen, joka toimii apulaisprofessorina Aalto-yliopistossa. Vuorinen vetää laskennallisen fysiikan alan tutkimusryhmää. Ja siellä tässä ryhmässä on tutkittu ilma- ja nestevirtauksia tällaista supertietokoneen laskentaa hyödyntäen, ja tämä kuulostaa todella mielenkiintoisella. Keväällä 2020 Vuorinen veti tällaista isoa tutkimuskonsortiota, joka ennusti julkaisussaan tämän koronan
aerosolileviämisen ensimmäisten joukossa, eli ihan eturintamassa he ovat pystyneet tuottamaan uutta tutkimustietoa koronaviruksen leviämiseen liittyen. Sitten meillä on Enni Sandmark. Enni Sandmark on korva-, nenä- ja kurkkutauteihin erikoistuva lääkäri. Ja hän on vetänyt tutkimusryhmää COVID-19 liittyen. Ja viimeiset 2 vuotta hän on tutkinut nimenomaan koronaviruksen ilmavälitteistä leviämistä ja ylipäänsä laajemmin tämän COVID-19 taudin vaikutuksia, erityisesti terveydenhuoltohenkilökuntaa. Tutkimus on ollut kokeellista ja tämmöistä myös samalla moniammatillista. Enni Sandmarkin jälkeen puheenvuoron pitää sitten Auvo Rauhala. Hän on dosentti, ylilääkäri ja tällä hetkellä toimii työelämäprofessorina Åbo Akademiassa. Ja hänen keskeisiä aihepiirejään ovat hematologia, terveyshallintotiede, hoitotiede ja sitten potilasturvallisuus. Ja Auvo Rauhalaa kuulemme sitten tuossa webinaarimme loppupuolella. Sitten ihan viimeisenä puhujana meillä on Minna Pietikäinen, joka toimii Laurean ammattikorkeakoulussa työhyvinvointimuotoilupalvelun projektipäällikkönä. Hän on mukana useissa työhyvinvointia tutkivissa ja kehittävissä hankkeissa ja opettaa ja ohjaa ylemmän ammattikorkeakoulun opiskelijoita. Ylipäänsä tämmöinen työhyvinvointi ja työelämän kehittäminen on Minnalle sydämen asioita ja koulutukseltaan hän on filosofian tohtori. Sitten jos saan vielä sen seuraavan dian, niin halusin nostaa esille muutaman henkilön, joka on tiiviisti ollut mukana tekemässä tätä webinaaria ja tuottamassa sisältöä siihen, mutta eivät tänään sinänsä ihan esittäjinä esiinny, mutta muuten kyllä pääsevät sitten hieman ääneen. Mutta Janne Kaltiainen toimii Työterveyslaitoksella erikoistutkijana ja hänen erikoisalansa on työhyvinvointi. Ja Anne Mäkikangas on työelämän tutkimuksen tenure track -professori ja myös työelämän tutkimuskeskuksen johtaja Tampereen yliopistossa. Ja häneltäkin kuulemme sitten kommentin vielä tänään, mutta sekä Janne Kaltiainen että Anne Mäkikangas ovat olleet tiiviisti mukana tekemässä tätä meidän webinaaria. Tässä oli puhujien esittely minun puolestani. Sitten voitaisiin siirtyä oikeastaan ensimmäiseen esitykseen, jossa kuulette siis koronapandemian vaikutuksista työoloihin. Tuossa edellä vilahtikin vielä nämä kaikki tahot, jotka ovat olleet mukana tekemässä tätä, että tämä on webinaari ollut tämmöinen yhteinen ponnistus. Hyödynnetään laajasti kaikkea sitä tutkimustietoa, mitä meillä on saatavilla koronaan liittyen. Mutta jos mennään ohjelmassa eteenpäin, niin lähdetään kuulemaan, mitä korona on vaikuttanut työoloihin, ja ensimmäisenä siellä puheenvuoron pitää sitten Hanna Sutela. Ole hyvä, Hanna. Joo, kiitos. Kiitos, Anna, ja huomenta kaikille. Eli mun esityksessä niin esittelen näitä Tilastokeskuksen tuloksia, mutta sitten myöskin Työterveyslaitoksen ja Tampereen yliopiston tuloksia. Toivottavasti en tee kauheasti vääryyttä näille toisille tutkijoille, tämä on haastava tilanne. Mutta kaiken kaikkiaan nämä niin kuin kuvaavat nämä kaikki kolmen näkökulman tai tutkimuksen aiheet, niin näitä tosiaan erityisesti työhyvinvointivaikutuksia, mitä tässä pandemian aikana on ollut. Ja lähden suoraan nyt liikkeelle näistä tuloksista. Tässä tämän kalvosetin lopussa on sitten noita tarkempia tietoja aineistosta ja menetelmistä. Että sieltä voi niitä sitten, nämä kalvothan tulee jakoon saataville, niin halukkaat voivat sieltä sitten vielä tarkemmin katsoa. Mutta lähdetään nyt tästä tosiaan Tilastokeskuksen koronakriisin vaikutukset työelämään verkkokeruusta, sen tuloksista, laita vaan seuraava. Eli me tehtiin viime keväänä toukokuun aikana tämmöinen verkkokeruu pandemian aikaisista muutoksista työoloihin, ja näitä tietoja voidaan osittain sitten verrata vuoden 2018 työolotutkimukseen. Mutta niin kuin tässä ensimmäisessä kalvossa näkyy, niin ihan yleisesti ottaen niin voi sanoa, että koronakriisillä oli vaikutuksia lähes kaikkien palkansaajien työhön. Et tuolla on 16%, jotka vastasivat, että heillä ei niin kuin oikeasti se korona näkynyt omassa työssä mitenkään. Ja yleisin tähän on ollut, että niitä vaikutuksia on ollut jossain määrin, mutta sitten jos katsotaan noita alimpia palkkeja,
niin nähdään, että naiset on useammin kertoneet, että heillä tämä koronakriisi on vaikuttanut niin kuin paljon tai melko paljon tähän heidän työhönsä. Ja tämä kriisi on vaikuttanut enemmän etätyötä tekeviin kuin lähityötä tekeviin. Ja useimmiten näiltä kaikilta vaikutuksilta tuntuu välttyneen lähityötä tehneet miehet, mutta etätyössä taas ei ole sitten sukupuolten välillä ero. Mutta seuraava dia vaan. Eli sitten kysyttiin näiltä palkansaajilta, jotka kertoivat, että heillä oli ollut koronakriisi, oli jollain lailla vaikuttanut heidän työoloihinsa ja työhönsä, niin kysyimme sitten vielä, että onko nämä vaikutukset olleet pikemminkin myönteisiä vai kielteisiä. Ja tässä kuviossa nämä osuudet on laskettu nyt sitten kaikista palkansaajista, eli noin pylväiden puuttuvat päät tuolla, niin kuvaa siis tätä porukkaa, jotka sanoo, että heille koronakriisi eipä juuri hetkauttanut omaa työtä suuntaan eikä toiseen. Ja tässä nyt nähdään, että useimmiten tavallaan tämä tyypillisin vastaus on ollut, että sillä koronakriisillä, joo, siinä on ollut hyvää, mutta että siinä on ollut myös huonoa, että vaikea, että siis että monen suuntaisia vaikutuksia on ollut omaan työhön tällä pandemialla, mutta sitten jos katsotaan, niin tuolla on 14% kertoo, että heillä on niin kuin lähinnä pelkästään myönteistä on tapahtunut omassa työssä tämän koronapandemian myötä, ja siinä ei naisten ja miesten välillä ole eroa, mutta sitten jos katsotaan tässä tätä porukkaa, eli joka viides palkansaaja, joka sanoo, että nämä vaikutuksia on ollut ja ne vaikutukset on olleet lähinnä kielteisiä, niin siellä korostuu naisilla enemmän nämä kielteiset vaikutukset. Ja edelleen, jos katsomme niin kuin etätyön ja lähityön tekemisen kannalta, niin etätyössä nämä vaikutukset on koettu useammin pelkästään myönteisinä kuin lähityössä. Ja kääntäen sitten taas lähityössä on ollut enemmän tällaisia niin kuin kielteisiä vaikutuksia kuin etätyössä. Ja eniten näitä kielteisiä vaikutuksia on tuntunut kasautuvan naisten lähityöhön, eli joka neljäs lähityötä tehnyt nainen, niin sanoi, että heidän työssään tämä korona on näkynyt hyvin kielteisesti, tai lähinnä kielteisesti. Ja täällä nyt sitten tietysti korostuu just nämä, mitä Annakin mainitsi tuossa, tämä sote-ala. Ja siellä tämä on ollut hyvin tyypillinen kokemus. Seuraava dia sitten vaan. No niin kuin Anna tosiaan mainitsi, niin noin 1 miljoona palkansaajaa on tehnyt etätyötä tässä jossain vaiheessa koronapandemiaa. Eli viime keväänä vielä tämän meidän tiedonkeruun aikaan, niin reilu 40% teki etätyötä, mutta sen lisäksi 8% palkansaajista kertoi, että he olivat tehneet sitä jossain vaiheessa pandemiaa. Eivät tehneet enää viime keväänä, mutta jossain vaiheessa. Ja tässä yksi merkittävä ryhmä on tietysti opettajat. Ja sen voisi sanoa, että käytännössä niin kuin lähes kaikki, joille tuo etätyö on ylipäänsä työtehtävien puolesta ollut mahdollista, niin ovat tehneet etätyötä. Eli näistä, jotka eivät ole tehneet pandemian aikana missään vaiheessa etätyötä, niin hyvin harva, oli siellä tätäkin porukkaa, mutta hyvin harva sanoi, että etätyö olisi ollut mahdollista kuitenkin työtehtävien puolesta. Mutta tämän mullistuksen suuruudesta kertoo tosiaan se, että näitä viime keväänä etätyötä tehneistä, niin puolet oli semmoisia uusia tulokkaita etätyön suhteen. Siinä mielessä, että he ei ole tehneet etätyötä ennen tätä pandemiaa. Tämä oli ihan heille uusi juttu. Ja sitten taas toisaalta näistä, jotka oli tehneet etätyötä aikaisemminkin, niin valtaosa oli sitten lisännyt tätä etätyöntekoa tämän pandemian aikana. Eli itse asiassa etätyöntekijöistä noin 60% teki ihan semmoista totaalista etätyötä tuossa viime keväänä. Ja se, että tässä nyt on varmaan tämmöinen iso mullistus niin kuin jatkumassa, että tällä on tosiaan ollut tällä pandemialla vaikutuksia meidän työnteon muotoon ylipäänsä, niin siitä kertoo se, että 90% näistä viime keväänä etätyön tekijöistä niin haluaa jatkaa etätyössä myös pandemian jälkeen. Että totta kai ei välttämättä siis koko aikaa, mutta että niin kuin hybridityössä nyt vähintäänkin. Eli näistä ihan uusistakin tulokkaista 80% haluaa jatkaa. Se on ollut sen verran myönteinen kokemus. Ja niistä, jotka on aiemmin tehneet etätyötä, niin he haluaa niin kuin lisätä sitä etätyön määrää. Sitten seuraava. No näistä hyvinvointivaikutuksista, niin tällainen mielenkiintoinen kaalu mielestä tässä näkyy. Me ollaan kysytty, että oletko
työskennellyt sairaana edellisen 12 kuukauden aikana. Kysyttiin tätä vuonna 2018 työolotutkimuksessa ja nyt kysyttiin viime keväänä. Ja siinä on ollut yksi vaihtoehto on ollut vastata, että en ole sairastanut lainkaan. Ja ne on nyt nuo oranssit palkit tuolla. Siis en ole sairastanut lainkaan sen 12 kuukauden aikana. Niin me nähdään, että tämä on ensinnäkin nyt pandemian aikana niin tosiaan lisääntynyt tämä, kasvanut tämä joukko, jolla, jotka ei ole pieniäkään flunssanoireita sitten ilmeisesti tunteneet siinä vuoden aikana. Ja tämä on erityisesti etätyössä kasvanut, eli ollaan kökötetty siellä kotona ja käyty julkisissa, menty julkisilla liikennevälineillä, käyty työpaikalla saamassa flunssapöpöjä sieltä. Mutta sitten taas jännä myöskin tämä, että meillä on aikaisemmin ollut aika yleistä, hyvinkin yleistä, että nimenomaan etätyössä on tehty sairaana töitä, niin se on kyllä sitten ratkaisevasti myös vähentynyt tämä sairaana työskentely. Että on maltettu, jotenkin kun se etätyö on normalisoitunut, niin ehkä on sitten myös maltettu sitten sairastaa silloin, kun on oltu kipeitä. Ja lähityössä tietenkin tämä osuus on pienentynyt, kun eihän sinne ole just korona-aikana, jos on ollut oireita mitä tahansa, niin ei ole oikein voitu mennä työpaikalle. Ja sitten on tosiaan mielenkiintoista se, että tämä uni, Työterveyslaitoshan on tästä nyt jokin aika sitten myöskin julkaisi tuloksia, niin meilläkin näkyy se, että aiempaa useampi erityisesti etätyötä tehnyt, mutta myös lähityötä tehnyt, kertoo, että he on nukkuneet riittävästi työviikon aikana. Aiempaa useampi on arvioinut terveydentilansa hyväksi. Mutta sitten taas, jos katsotaan niin kuin lähityötä, erityisesti siellä naisia, niin siellä on enemmän heitä, jotka sanoo, että heillä on ollut vaikeuksia jatkaa töissä. Sitten seuraava. Ja viimeisenä vielä meidän kalvoista, niin että miten tämä etätyön lisäys on vaikuttanut erityisesti niin kuin etätyötä tekevien naisten työn ja mun elämän yhteensovittamiseen, että heillä on tähän yhteensovittamiseen erittäin tyytyväisten osuus on kasvanut. Miehillä myös etätyössä niin kuin tämä tyytymättömien osuus on pienentynyt. Ja näkyy tämä arjen rauhoittuminen, kun iltamennot on jääneet pois, lasten harrastukset on jääneet pois, niin se näkyy myöskin lähityössä, mutta erityisesti etätyössä siinä, että tämmöiset ajankäyntöristiriidat perheissä on vähentyneet ja myöskin tunne siitä, että laiminlyödään kotiasioita. Toisaalta sitten taas erityisesti naiset etätyössä kertoo aiempaa useammin, että kotiasiat välillä häiritsee työntekoa. Ja sitten tämmöinen, että vaikka ulkopuolisia hoivavastuita on yhtä paljon kuin oli ennen koronaakin tai vuonna 2018, niin sitten toisaalta tätä apua on siihen omaan työn ja perheen yhteensovittamiseen on saatu ulkopuolelta ystäviltä ja sukulaisilta selvästi vähemmän kuin ennen koronaa. Mutta että tämä meillä on tulossa lisää tuloksia, koitetaan vielä tämän vuoden puolella julkaista, mutta että tämä tästä meidän osuudesta ja siirrytään sitten eteenpäin Työterveyslaitoksen osioon. Ja tässä tarkastellaan nyt nimenomaan työhyvinvointia. Laitan vaan seuraava. Eli Työterveyslaitoksella heillä oli tämmöinen onnekas sattuma, sanoisinko, että heillä alkoi tämmöinen Miten Suomi voi? -tutkimus, jossa oli niin kuin ensimmäinen tiedonkeruu oli ennen tätä koronapandemian puhkeamista vuoden 2019 lopulla. Ja sitten kun sitä on jatkettu paneeliasetelmalla, eli samoilta henkilöiltä sitten on tiedusteltu vielä 3 kertaa siitä, että mitäs kuuluu ja mitäs nyt kuuluu, niin miten sillä työssä jatketaan, niin on saatu tämmöistä hienoa vertailuaineistoa. Ja lisäksi on myös sitten kerätty vielä semmoista poikkileikkaus- tai lisää poikkileikkaustietoa viime kesältä. Mutta nyt jos katsotaan tätä paneeliasetelman alkua, eli sitä aikaa ennen koronaa ja verrataan tuohon viime kesän tilanteeseen 2021 kesäkuuhun, niin nähdään, että itse asiassa työhyvinvoinnissa ei ole tapahtunut kauhean suuria muutoksia. Et jos jotakin, niin ehkä vähän on heikentynyt, mutta muutokset ei ole ollut kauhean suuria. Ja tässä tutkimuksessa siis työhyvinvointia on tällä tavalla niin kuin laajasti tarkasteltu 4 ulottuvuuden kautta, eli on tarkasteltu työn imua, tämmöistä energisyyttä, motivaatiota työssä. Sitten on katsottu oman työkyvyn itse arvioitua työkykyä. On katsottu työuupumusoireita ja työssä tylsistymistä ja näitä kaikkia dimensioita tai ulottuvuuksia sitten niin kuin useammalla mittarilla mitattu. Hyvinä uutisina tulokset kertoo, että tässä tosiaan korona-aikana, tämän 1,5 vuoden aikana, niin työn imu ei ole suinkaan vähentynyt,
ja työuupumusoireet ei ole lisääntyneet. No sitten huonoina uutisina, kun verrataan tähän alkuun, aika tutkimusajan alkuun ja viime kesään, niin oma työkyky kyllä sitten arvioitiin vähän heikommaksi kuin ennen koronaa, ja tällaista työssä tylsistymistä on koettu hieman aiempaa enemmän. Me vaan seuraava. Eli nämä olivat nyt ne tulokset niin kuin siitä sen ennen koronaa ja viime kesän välillä, mutta mitä siinä välissä tapahtui, niin tämä paneeliasetelma tosiaan mahdollistaa sen tarkastelun, niin nähdään, että siinä ihan sen korona-ajan alussa niin itse asiassa työhyvinvointi parani, että siellä niin kuin tämmöiset kevään ja kesän 2020 välillä niin tämmöiset krooniset työuupumusoireet väheni ja työnimu parani. No sitten taas syksyllä niin tämä tämmöinen niin kuin, ikään kuin väliaikaiseksi jäänyt kehitys, niin se sitten vähän niin kuin hiipui, eli palasi tämä työhyvinvointi, nämä mittarit oikeasti siihen ennen koronaa edeltävälle tasolle pääosin. Ja sitten kun me katsotaan tätä viime kesän tilannetta ja verrataan syksyyn 2020, niin siinä ei oikeasti enää tapahtunut muutosta. Eli se kehityskulku on ollut semmoinen, että ensin tuli tämmöinen piikki niin kuin positiiviseen ja sitten palattiin ikään kuin lähtöruutuun. Ja tätä positiivista piikkiä tässä alussa niin voi kuvailla tällaiseksi vähän niin kuin loma-efektiksi tai kuerruskuukausiajaksi ehkä, että arki rauhoittui, niin se tuntui hetkellisesti hyvältä, mutta sitten kun tilanne pitkittyi, niin sitten rupesi niin kuin jo ehkä vähän käymään muutenkin hankalaksi se tilanne muilta osin. Sitten seuraava. Ja tärkeää on totta kai katsoa sitä etätyön ja lähityön kannalta näitä tuloksia. Niin etätyössä tosiaan siellä oli vaivana lähinnä on ollut korona-aikana tämmöinen työssä tylsistyminen, joka liittyy siihen, että sosiaalisia kontakteja on vähemmän ja työn ja vapaa-ajan rajanveto on sillä lailla muuttunut, kun sitä kodista on tullut myös työpaikka. Mutta sitten on myöskin varmaan ollut tällaista työtehtävien köyhtymistä. Eli tavallaan semmoisten innostavien piirteiden niin kuin poisjääminen sitä työstä. Ei ole voitu niin kuin yhdessä tavata työkavereiden kanssa, niin kuin pitää palaveria, ideoida. Kaikkea tällaista tuntuu, että se on ehkä monella vähän kapeutunut tavallaan se hauskuus jäänyt siitä työstä osittain pois. Ja sitten tietysti on näitä takkuiluja tapahtunut työn sujuvuudessa ajoittain monella, mikä on voinut myös vaikuttaa tähän tylsistymiseen. No läsnätyössä taas tai lähityössä nämä harmit on ollut vähän erilaisia, eli siellä on ollut se työkuorma, on voinut olla aika suurikin, ja se työn itsenäisyyshän ylipäänsä ei ole etätyöhön verrattuna, niin se ei ole yhtä suurta. Siellä on ollut hyvin voimakkaana läsnä tämmöinen huoli tästä koronatartunnasta, ja vaikka siis ihmisiä on tavattu siinä lähityössä, niin se sosiaalisuus on ollut vähän erilaista, että toinen ihminen on ollut sillä lailla niin kuin tämmöinen potentiaalinen riski ja tartunnan pesä. Eli ylipäänsä tämmöinen vuorovaikutus maskin takaa ja tämmöinen varominen turvavälit, niin se on voinut sitä niin kuin tuntua hyvinkin raskaalta. Mennään vaan seuraavaan. Ja sitten mielenkiintoinen tulos on se, että kun katsotaan, että näitä, että ei vain keskiarvoja, vaan katsotaan niin kuin vähän, että miten eri ryhmät on pärjänneet, niin nuorilla aikuisilla tämä työhyvinvointi heikkeni, mutta sitten taas vähän vanhemmilla niin työhyvinvointi osin jopa parani, että siellä niin kuin työnimu esimerkiksi, siinä on tapahtunut semmoista positiivista. Eli varmasti just näinkin, että näille nuorille nämä sosiaaliset kontaktit ja sitten niiden puute on ollut niin kuin sillä lailla niin iso juttu, että se on vaikuttanut varmasti myös tähän tilanteeseen näin. Ja sitten taas vanhemmilla on jo ne rutiinit, että ei ole ollut niin suuri muutos sitten kuitenkaan nämä koronakaan. Ja erityisesti siis yksin asuvilla nämä työuupumuksen oireet ja työssä tylsistyminen lisääntyy. Eli voidaan niin kuin todeta, että nämä koronarajoitukset on haastaneet että työhyvinvointia erityisesti just niillä ryhmillä, joilla nämä sosiaaliset kontaktit on hyvin tärkeitä. Eli työuransa alussa olevat nuoret ja yksin asuvat. Ja sitten mennään vielä vähän tarkemmin tähän työnimuun. Työelämän tutkimuskeskuksen, Tampereen yliopiston tutkimusten kautta. Laitan vaan siihen seuraavaan. Ja tässäkin on ollut tämmöinen paneeliasetelma, joka on alkanut silloin koronakeväänä huhtikuussa 2020.
Ja tässä esityksessä keskitytään nyt sitten työnimuun. Siinä on muutakin on kyllä tutkittu, mutta tämä tutkimuksen kohteena on ollut korkeakoulutyöntekijät. Ja tästä nyt haluan korostaa, että ei ole pelkästään opetushenkilöstöstä ja tutkijoista kyse, vaan täällä on ollut siis kaikki koko laaja korkeakoulutyöntekijöiden joukko. Eli siellä on ollut vahtimestareita, kirjaston työntekijöitä, IT-tukea. Ja tässä on tosiaan niin kuin myös ollut tämmöinen paneeliasetelma, josta on itse asiassa nyt tässä kuussa on vielä yksi kierros sitten edessä, mutta et on myöskin sitten kerätty tällaista poikkileikkaustietoa niin kuin lisäotuksella. Ja tässä alussa nähtiin tässä huhti-kesäkuun 2020 välillä tapahtui tällaista samanlaista kehitystä niin kuin tuossa nähtiin äsken tässä työterveyslaitoksella, eli osalla näitä etätyöntekijöitä niin tämä työn imu lisääntyy. Ja tämä on nyt siis semmoinen porukka, jolla se alun perinkin oli korkealla. No sitten siellä oli semmoinen pienempi porukka, joilla se työn imu oli jo alun perinkin matala, ja se taas väheni tässä niin kuin alkuaikana. No sitten noin kolmanneksella tämä työn imu säilyi ennallaan tässä ekalla tarkastelujaksolla, ja heillä se työimun oli ollut keskimääräisellä tasolla alun alkaenkin. Eli tavallaan tästä tulee nyt se viesti, että on hyvin tärkeää niin kuin katsoa, että nämä kokemukset voi eriytyä. Että jopa samassa työssä niin samanlaisia tehtäviä tekevät ihmiset saattaneet kokea tai ovatkin kokeneet niin kuin tämän etätyöhön siirtymisen ja korona hyvin eri tavoin. No sitten taas, kun tarkastellaan tätä alkupistettä ja huhtikuuta 2020 ja helmikuuta 2021, niin tämä on valtaosalla kuitenkin tämä työnimu säilynyt korkeana tai keskimääräisenä. Tässäkin nähtiin pieni semmoinen huippu siinä niin kesän, ekan kesän tullessa ja sitten vähän tasoittumista näillä, joilla meni hyvin. Mutta joka neljännellä niin tämä työnimu laskenut lineaarisesti alusta alkaen, mutta he on semmoisia, joilla se taso oli jo matala niin kuin jo silloin etätyön alkaessa. Ja sitten jos katsotaan seuraavalla kaavolla, että mikä näitä asioita selittää tai ennustaa näissä tilastollisissa malleissa, niin ensinnäkin semmoinen mielenkiintoinen, mikä kävi tuossa edellisessä ilmi, että tavallaan se työn imu, eli se mitä me tässä on tutkittu, niin se ei ole itsessään ollut semmoinen ennustava tekijä. Eli he, keillä on ollut se työn imu on ollut korkea, niin se on niin kuin kehittynytkin vaan parempaan suuntaan tai säilynyt hyvänä, ja taas jos se on ollut matala, niin sit siitä on menty niin kuin jopa alaspäin. Eli tavallaan se on ollut semmoinen kipinä, joka on auttanut niin kuin pitämään sitä hyvinvointia yllä. Ja tätä työnimun tason säilymistä tai lisäämistä niin on selittänyt tässä tutkimuksessa naissukupuoli. Tässä tulee myöskin tämä ikä merkittävänä tekijä niin kuin työterveyslaitoksella myös, korkea koulutus, esihenkilöasema, aiempi kokemus etätyöstä. Mutta lisäksi tämä kodin toimivuus etätyöympäristönä, eli minkälainen se ergonomia on siellä, minkälainen rauhallinen tila, organisaation etätyölle tarjoama tuki, että onko saatu IT-tukea, onko saatu onko ne johtamis- ja viestimiskanavat toimineet, työn oma-aloitteinen kehittäminen, se työn tuunaaminen siinä etätyössä, miten sitä on pystytty niin kuin itse tavallaan sopeuttamaan siihen tilanteeseen, niin tämmöinen korkea pystyvyysusko. Eli tavallaan kyllä minä pystyn tähän niin kuin työhön liittyen ja minä selviän tästä ja näistä haasteista. Mutta kotiin vietäväksi. Anteeksi. Anna Pärnä tässä äänessä. Ihan lyhyesti, jos voit nämä loput tiivistää, joo, niin pysytään aikataulussa. Kiitos. Joo. Kyllä. Tässä nämä tulikin nämä tiivistykset nyt sitten tähän. Eli jos seuraavan dian saan. Eli tilastokeskuksen tulot, paljon on vaikutusta ollut tällä koronakriisillä, ja mutta että nämä on ollut vähän eriytynyt sitten nämä kielteisyys ja myönteisyys etätyön ja lähityön kannalta. Korona on tehnyt sen, että etätyö on normalisoitunut ja valtaosa haluaa tehdä sitä pandemian jälkeenkin. Ja varmasti tämä etätyön normalisoituminen on haastanut panostamaan etätyöläisten työhyvinvointiin, mikä on ehkä sitten niin kuin näkynytkin siinä taas sitten muissa tuloksissa, että se on pysynyt kuitenkin aika hyvällä tasolla. Mutta tästä kyllä herää näistä tuloksista kysymys myös, että onko tästä tällaista polarisoitumista just tämän lähietätyön mukaan niin nähtävissä. Sitten seuraavaksi työterveyslaitos niin toteaa, että työpaikat ilmeisesti on onnistuneet varsin hyvin työn järjestelyssä, kun on näin hyvät
hyvin kuitenkin pärjätty. Ja hybridityössä on mahdollista yhdistää tämän läsnä- ja etätyön hyvät puolet. Tämä nuorten muita kielteisemmät arviot työolosta voi liittyä heidän heikompaan kun heillä on, he arvioivat työolonsa huonommiksi, niin se johtaa tähän myöskin varmaan heikompaan työhyvinvointiin, että tähän voitaisiin sitten niitä tiettyjä asioita kohentamalla niin vaikuttaa. Mutta ylipäänsä koronarajoitusten lieventyminen varmasti tukee tätä henkistä hyvinvointia näillä ryhmillä. Ja sitten vielä seuraava. Eli työelämän tutkimuskeskus, niin tärkeää tosiaan muistaa, että nämä kehityskulut on ollut työhyvinvoinnissa erilaisia eri ryhmillä. Ja valtaosa on kyennyt säilyttämään työhyvinvointinsa myös pitkäaikaisessa etätyössä. Ja tärkeää on tulevaisuudessa tämä niin kuin just nämä organisaatiokulttuurit ja nämä, että miten onnistutaan sitten niin kuin huolehtimaan tästä yksilötiimi- ja työyhteisötasolla hyvinvoinnista. Ja siitähän Anu Puusa nyt sitten jatkaakin tässä seuraavaksi. Eli tästä voi, täällä oli nämä, niin kuin sanoin, voi tutustua myöhemmin noihin aineistoihin.